Kun me lähdettiin Rukalta, niin me oltiin kasvatettu kaikki kausiparrat, kun me lähdettiin Rukalta. Ja mä ajattelin, että hei, mähän niinku... Meidän kumminkin Rovaniemet lentokentällä, niin tämähän on hyvä idea. Sitten mun kaikki ystävät, kun on kausityöntekijät jostain Helsingissä, ne on niin suvakkei, niin ne ei sano sulle mitään. Ne vaan, Fati, sä voit olla kuka vaan sä haluut, vihjaa siihen suuntaan, mutta ei ne sano suoraan. Et, sä näytät kauniit, sä voit olla ihan kuka vaan, muslimit on hyviä. Sitten mä oon, okei, whatever that means. Sitä, mä tarvin sellaisen niin tylyn ennakkoluuloisen ystävän. Leikkaa toi pois, sä näytät ihan vitu terroristilta. Niin se olisi hyvä, tiiäks, silleen, että joku sanoisi jotain. Mutta ei, mä menin sinne lentokentälle tälleen näin. Kävelin niin kuin omina miehinäni. Ja sit ovet aukeaa ja menen vessaan tälleen. Mä näin jonkun turistiryhmän ja sit sieltä turistiryhmästä tuli se turistiopas juttelee mulle sinne vessaan, kun mä kuseen tälleen. Se vaan, hello sir, are you also flying with us to Tel Aviv? No, I'm flying to Helsinki. Good to know. Voi helkkari, siis se oli joku israelilainen niinku äijä. Tiedätkö, ne on käynyt 3 vuoden armeijan, ne harrastaa Krav Magaa. Kuinka helppoa Krav Maga on silloin, kun sulla on muna jo esillä, tiedätkö? Chop! Ja se olisi ollut siinä. Mitä mä olisin vastannut joo? Sir, are you also flying with us to Tel Aviv? Well, not all the way.